Oikein hyvää iltaa ja tervetuloa Itäraportin pariin TV7-kanavalla. Olen Markku Tenhunen ja tässä vierelläni on toiminjohtaja Hannu Haukka. Ja tänään puhumme medialähetysjärjestö IRTVn työstä ja myöskin sen järjestämästä Parempi elämä -joulukeräyksestä. Tervetuloa. Joo, kiitos. Mennään tähän joulukeräysasiaan, josta tuossa alkujuonnossa mainitsin. Parempi elämä -joulukeräys, auta lapsia.fi. Esite on tullut Suomen kotitalouksiin tässä lähipäivinä, joko kuluneella viikolla tai seuraavalla, 2,3 miljoonaan talouteen, ja sillä on tarkoitus auttaa Venäjän lapsivankeja ja katulapsia ja myöskin Haitin katastrofin uhreja. Kyllä. Millä tavalla tämä on järjestetty? Me olemme jo 7 vuoden ajan, kuten tässä varmaan tuli mainittua, toteuttaneet tällaista humanitaarista apua nimenomaan Venäjän lapsivankileireille ja nyt katulapsille tietysti myöskin, koska se on osa tätä ongelmaa. Ja tähän on myöskin liitetty Haiti, koska me olemme tämän vuoden aikana myös välittäneet apua Haitiin. Mitä koskee Venäjän lapsivankileirejä, siellä Venäjällä tällä hetkellä on virallisesti 64 lapsivankileiriä, jossa on poikia ja tyttöjä, yhteenlaskettuna 18 000 lapsivankia virallisesti. Mutta tämä on vain osa totuutta. Toisella nimikkeellä kulkee toisia leirejä, jotka eivät ole virallisesti nimetty lapsivankileireiksi, mutta ihan samanlaisia laitoksia ja ihan samanlaisia lapsia siellä, jossa on myöskin sitten voi olla 20-30 000 lasta, joita ei ole missään kirjoissa eikä kansissa, kun me puhumme lapsivankileireistä. Eli Venäjällä on hyvin vaikea tietää se lopullisesti, että mikä on se kokonaismäärä. Me tiedämme, että siellä on valtavasti paljon enemmän kuin mitä virallisesti sanotaan. Ja nyt se tilanne on se, että nämä lapset ovat joutuneet näille leireille siitä syystä, että perhe on hajonnut. Kotona ei ole isää, kotona ei ole äitiä tai pahimmassa tapauksessa ei ole kumpaakaan. Ja vielä pahemmin, lapsi ei edes tiedä, kuka on isä ja kuka on äiti. Ei koskaan tiennytkään. Se kysymys, joka hyvin usein tulee tänne, joko kirjeellä tai sähköpostilla, koskien Venäjän auttamista, että miksi autamme rikasta Venäjää? Niin. No vielä ennen kuin siihen kerron hyvän valaisevan esimerkin, niin kerron, että nämä lapset, jotka ovat, nämä 10 000 lapset, jotka ovat näillä leirillä, ovat maailman unohdettuimpia ja hyljätyimpiä lapsia. Heistä kukaan ei välitä. Ei ole isiä eikä äitiä, kun pojat menee vankilaan, ja tytöt menee vankilaan, niin siellä kukaan ei ole tietenkään näkemässä, että he ovat sinne joutuneet, ja kun he vapautuvat, niin kukaan ei ole vastassa, kun he sieltä sitten eräänä päivänä lähtevät siis vankileirin porteista läpi sinne normaalimaailmaan elämään, niin siellä ei kukaan vastassa. Joo, minulta kysyttiin Samaran läänin vankileirillä, lasten vankileirillä, tätä samaa kysymystä. Samaran läänin televisio, siis valtion televisio, oli tullut siinä kameroitensa kanssa todistamaan sitä hetkeä, jolloin luovutimme tätä Suomessa kerättyä avustusta näille lapsivangeille. Ja Venäjän television kameroiden edessä haastattelija kysyy minulta, minkä tähden te tuotte tänne leirille rahaa, tai siis vaatteita, me ostamme niitä ja jaamme tätä avustusta, että eikö Venäjällä ole rahaa kattaakseen tarpeet, tällaiset tarpeet. Vastasin hänelle, te olette ihan oikeassa. Kyllä Venäjällä on rahaa mullin mallin. Täällä on miljardöörit, täällä on siis ökyrikkaat, täällä on miljonäärit, täällä on paljon rikkaita ihmisiä. Täällä on niin paljon rahaa, että tässä maassa voitaisiin kattaa ne tarpeet, jotka ovat näillä leirillä, kaikilla näillä leirillä, mennen tullen, tosta vaan. Teiltä puuttuu vain yksi, ja se on rakkaus. Rakastava, lämmin sydän. Ja koska sitä ei ole, nämä pojat ja nämä tytöt eivät koskaan saa mitään apua. Tästä se johtuu. Ja tämä raporttori jäi hiljaiseksi ja sitten sanoi, että hyvä vastaus. Ja tässä välissä käymme nyt katsomassa, minkälainen reaktio on lapsilla, jotka saavat avun. Thank you.
душе что-то как будто, ну, перевернулось, не знаю. Первый раз такое в своей жизни было, что... Конечно, вся эта материальная помощь, эти подарки, они каким-то образом повлияют положительно на поведение ребят, на осмысление своего поведения, своего будущего. Но особенно, конечно, на ребят положительно повлияли те слова, которые были сказаны нашими гостями, которые они вот напутствовали их на правильный путь. Niin, tuossa lyhyessä insertissä saimme pistäytyä Venäjän lapsivankien parissa. Miten tämän vuoden 2010 keräyksen toteuttaminen nyt sitten käytännössä tapahtuu Venäjällä? Meneekö apu perille? Kyllä. Ja jos niin, mitä kautta? Kyllä. Me olemme tehneet jo 7 vuoden ajan, kuten sanoin, tätä lapsivankilatyötä. Olemme keränneet rahaa Suomesta ja toimittaneet sitten rahat sinne, jossa me olemme itse käyneet ostamassa leireiltä tilanneet esimerkiksi. Naisten vankiloista on tilattu 300 pojalle täydet talvivarusteet. Ja tässä tapauksessa me autamme sekä sitä naisten vankilaa, jonka ompelimo valmistaa hienot laadukkaat vaatteet vankileirejä varten. Tietysti ei niinkään värikkäitä, koska vankiloissa on oma värikoodi, mutta laadukkaita lämpimiä vaatteita. Eli siis me annamme naisten vankilaan tukea, siis tilaamalla sieltä nämä vaatteet, ja näin he saavat myöskin petrattua, parannettua sitä hyvinvointia siellä, monipuolisempaa ruokaa ja muita saniteettitarvikkeita ja vaatteita sitten voidaan hankkia leirillä, koska he ovat saaneet siitä heidän työstään rahaa. Ja sitten itse tuote tuodaan lapsivankileirille ja se luovutetaan lapsille. Eli siinä on sitten ikään kuin kaksi hyvää asiaa hoidettuna samalla iskulla. En halunnut sanoa kaksi kärpästä, mutta kaksi hyvää asiaa hoidetaan samalla iskulla. Ja näin ollen menee perille. Meillä on verkko, siis avustusverkosto. Me olemme tehneet pitkään Venäjällä kahden suuren kristillisen kirkkokunnan kanssa työtä. Yksi on baptistiliitto, johon kuuluu noin 1000 seurakuntaa. Ja toinen on Helluntailiitto, johon kuuluu noin 1700 seurakuntaa. Ja heillä on oma vakiintunut vankilatyönsä. Vankilatyö on heille tuttua. Ja yhteistyössä heidän kanssaan kaikkialla siellä, missä näitä leirejä sijaitsee, niin siellä me teemme yhteistyötä näiden liittojen kanssa. Ja näin voidaan olla erittäin varmoja ja tyytyväisiä siitä, että meillä on kattava perille viemismahdollisuus ja myöskin valvontaprosessi. Eli tavarat toimitetaan, siellä on omat miehet paikalla valvomassa, että ne siellä jaetaan, että ne siellä pysyy, koska seurakunnat sitten myöskin vierailevat, tai työntekijät vierailevat näillä leirillä senkin jälkeen ja pitävät yhteyttä näihin poikiin. Uskomatonta. Miten nyt sitten tästä eteenpäin, kun tämä jakelu on tehty, onko jonkinlaista seurantaa tulevina kuukausina tai kyllä, päivinä? Kyllä, siellähän nyt käydään sitten ihan tiiviisti sen jälkeen. Seurakunnat saavat tehtäväkseen sen, että myös sinne leirille, minne on avustusta viety, niin siellä sitten käydään ja myöskin seurataan tilannetta. Mutta ei ainoastaan seurata, mutta heidän tehtävänsähän on se, että he kertovat evankeliumin sanoman näille pojille. Ja se sanoma on juuri tämä, että Jumala antaa myöskin sinulle voiman muuttua. Näiden lasten elämä on loppunut ennen kuin se on päässyt edes kunnolla alkuun vankilassa. Itse olet käynyt aika monessa vankilassa. Kerro joku koskettava tarina, jonka muistat. Olimme Volgogradissa, Volgogradin ulkopuolella lapsivankileirillä. Ja siellä me jouduttiin tulemaan leirille tietysti valtaisen
turvatarkastuksen läpi. Siellä on kolminkertaiset sähköaidat, sähköistetyt aidat, betonimuurit, on vartiotornit, jossa on aseistettuja miehiä vartioimassa 13, 14, 15-vuotiaita poikia. On myöskin noin sanottuja poliisikoiria tai vankilakoiria, jotka siis myöskin vartioivat sitä aluetta koko ajan. Leirillähän ei saa tuoda kännyköitä eikä kameroita eikä mitään sellaista, ellei saa erityislupaa, ja siihen joskus olemme saaneet myöskin, siksi on kuvia. Mutta kun me tulimme sinne, niin siellä meille esitettiin tämä lapsivankileiri, ja osa esityksestä tietysti siihen kuului myös käyntiin leipomossa. Me tulimme sinne leipomoon, jossa sieraimimme tuli semmoinen ihan uunituore maukkaan leivän tuoksu. Ja se virkamies, upseeri, joka meitä saatteli paikasta toiseen, esitteli leiriä. Hän otti sitä joltain hyllyltä uunin vierestä ihan lämpimän leipälimpun, taittoi siitä osan ja antoi meille sitten syötäväksi, kokeiltavaksi. Ja kun maistoin sitä leipää, muuten meidän ympärillämme seisoi leipurit, pienet pojat, jotka olivat valkeissa leipurin vaatteissa. Hyvin nuoria poikia, semmoisia 13-14-vuotiaita poikia, jotka olivat leiponeet nämä. Niin otin siltä upseerilta sen leivän palan, maistoin. Ja ai että, kun oli hyvää leipää, ihan nautin siitä, en ollut saanut siis niin mielestäni niin maukasta leipää maistaa kuin hyvin harvoin. Ja siinä samassa vaan tokaisin tai huomautin venäjäksi, sanoin, että onpa hyvää maukasta leipää, kun mä olisin sanonut. Niin satuin katsomaan yhtä nuorta poikaa, joka leipurin vaatteissa seisoi siinä. Ja en koskaan unohda sitä ilmettä, joka oli hänen kasvoillansa. Hänen silmänsä olivat suuret, suu auki. Ja hän ihan niin kuin suli niiden sanojen vaikutuksesta, jotka mä lausuin sille upseerille. Niin poika oli kuullut sen. Ja huomasin, että hän ei ole koskaan kuullut vastaavia sanoja oman elämänsä aikana. Että hän oli tehnyt jotain hyvin. Hän oli onnistunut. Joku nautti siitä, mitä hän oli omin käsin tehnyt. Ja se katse oli niin puhutteleva. Hänen silmänsä kerjäsivät rakkauden ja lämmön sanoja. Ja tiesin, että nämä pojat tarvitsevat suuressa määrin rakkautta, mitä he eivät ole koskaan saaneet kokea elämänsä aikana. Tämä oli heidän suurin tarve. Me saimme toimittaa heille apua, tietysti vaatteita, lämpimiä talvivaatteita. Siitä kiitettiin. Ruokaa, siitä kiitettiin. Mutta näiden poikien ykköstarve sen lisäksi on rakkaus. Tällaisia asioita oli Itäraportissa tänään. Palaamme jälleen ruutuun viikon kuluttua. Ja kohta ruudussa näkyvistä yhteystiedoista saat lisää informaatiota ja tietoa työstämme. Toivotamme jokaiselle katsojalle oikein hyvää jatkoa elämään ja iltaan. Näkemisiin.